Iltaa, arvoisa yleisö, niin täällä salissa kuin vastaanottimien ääressä. Minun nimeni on Jessica Pelkonen ja toimin täällä tänä iltana teidän juontajananne. Tervetuloa Madettoja musiikkilukion vuotuisalle lauluklubille 2022. Lauluklubi on järjestetty jo pitkään ja vuosien varrella onkin kuultu toinen toistaan hienompia musiikkiesityksiä madettojalaisten opiskelijoiden esittäminä. Tämän vuoden konsertin teema London Calling keskittyy brittiläiseen pop- ja rockmusiikkiin 1970-luvulta. Joten lähdetään siis musiikilliselle aikamatkalle ja aloitetaan konserttimme lyöttäytymällä ensimmäiseen konserttikappaleemme säveltäneen yhtyeen Fleetwood Macin matkaan. 1960-luvun Lontoossa brittikitaristi nimeltään Peter Green päätti ystäviensä kanssa perustaa bluesia soittavan yhtyeen. Tyyli muuttui ajan kuluessa erinäisten soittajavaihdosten myötä, ja tyylilaji siirtyi bluesista polkahtavaan pop-rockiin. Fleetwood Macin tunnusmerkeiksi on noussut väkevä tunnelman luonti, jota sopii kuunnella laavalamppujen kuplien valossa. Illan ensimmäinen kappale on The Chain, joka julkaistiin Fleetwood Macin hitiksi nousseella albumilla Rumours vuonna 1977. Kappale on vakiintunut heidän konserttiensa aloituskappaleeksi, joten otetaanpa heistä mallia illan konserttiimme. Eiköhän toivoteta tervetulleeksi illan ensimmäisen kappaleemme väkevä tulkitsija, Reetta Leskinen. Thank you.
Kiitos Reetta järisyttävästä aloituksesta. Ja kiitos Fleetwood Mac. Brittiläisen sielunmaiseman olennainen maamerkki on maan oma monarkki, Elisabeth II, jonka valtakausi alkoi 70 vuotta sitten. Kuningatar Elisabeth on kokenut monet musiikilliset villitykset elinaikanaan, mutta harvemmin on vastaan tullut yhtä ikonista ja eeppistä yhtyettä, joka nimettiin hänen itsensä mukaan, eli Queen. 1970-luvulla perustettu yhtye on onnistunut luomaan elämää suurempia rockiklassikoita, Bohemian Rhapsody, We Will Rock You ja We Are The Champions, vain muutama mainitakseni. Näiden ikimuistoisten kappaleiden mahtipontiset sovitukset kaikuvat yhä stadioneilla ja lavoilla, vuosi toisensa jälkeen. Vaikka yhtyeen keulakuva Freddie Mercury menehtyikin 90-luvulla, muu yhtye on jatkanut toimintaansa erinäisten solistien avustuksella. Tänä iltana saammekin kuulla yhtyeen nuoruuden iloa ja energiaa puhkuvan hitin Don't Stop Me Now vuodelta 1978. Vaikka kappale ei ilmestyessään ollut mikään suuri kaupallinen menestys, sen suosio on kasvanut vuosien myötä. Rolling Stone-lehden lukijat äänestivät kappaleen Queenin kaikkien aikojen kolmanneksi parhaimmaksi kappaleeksi. Toivottakaamme lavalle Freddie Mercuryn kanavoivan solistimme, oma uljas ja upea monarkkimme, Pihla Eskelinen. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world all turning inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so having a good time, having a good time. I shoot a star into the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm jumping at the speed of light. I wanna make a supersonic man.
Kiitos Pihlalle ja koko yhtyeelle God Save the Queen. Brittiläistä musiikkia johtaa kuningattaren ohella myös muut auktoriteetit. 1970-luvun loppupuolelle kuvioihin ilmestyi The Police, Stingin, Copelandin ja Summersin tähdittämä trio aloitti uransa reggae-musiikista ammentavana punk-yhtyeenä. Mutta loppua kohden ratsastivat uuden tyylilajin New Wavein aallonharjalla. Yhteen hittikatalogi on mittava Roxane, Every Little Thing She Does Is Magic ja Every Breath You Take. Yhteen solisti ja biisinikkari Sting onnistui luomaan itsellensä The Police jälkeen erittäin menestyksekkään soolouran, joka jatkuu tähänkin päivään asti. Kuulemme nyt The Policen musiikillisen hätähuudon kappaleen Message in a Bottle vuodelta 1979. Stingin ajaton hitti sopii erityisen hyvin tähän päivään, korona-ajan sosiaalisen eristäytyneisyyden ja sen tuoman yksinäisyyden tunnuskappaleeksi. Pullopostin sulosävelijä meille tulkitsee oma seireeni solistimme Alma Kukkonen. Antakaa hän aplodit Almalle. Thank you.
Sir Elton John, räväkkä ja rohkea pianisti ja laulaja, on tunnettu näyttävistä lava-asuistaan, äkkipikaista luonteestaan sekä upeista ikimuistoista balladeistaan. Monet teistä ovat saattaneetkin nähdä 3 vuoden takaisen musikaalin ja elämänkerrallisen elokuvan Rocketman, jossa käydään läpi Eltonin dramaattista elämää hänen ja sanoituskumppaninsa Bernie Taupinin säveltämien kappaleiden välityksellä. Eltonin ja Bernien mittava hittiohjelmisto kattaa kappaleita jo yli 50 vuoden ajalta. Alkaen vuonna 1970 julkaistusta kappaleesta Your Song ja seuraavina vuosina julkaistut Crocodile Rock, Goodbye Yellow Brick Road, Rocket Man. Hittilista jatkuu loputtomiin. Seuraava kappaleemme on Eltonin itsensä mukaan hänen ikioma tunnuskappaleensa. Lähipiirinsä oli tottunut tähtäisen äkkipikaiseen luonteeseen ja Bernie Taupin inspiroitui sanoittamaan kappaleen vaimonsa kommenteista erään Eltonin kiukkupuskan jälkeen. Kappaleen sanoitukset joutuivat monen radioaseman poikotoinnin kohteeksi. Ja monet tahot yrittivät sensuroida kappaletta, siinä kuitenkaan onnistumatta. Mutta mehän emme vähästä pelästy. Vuorossa siis vuoden 1974 provosoivin laulu. Elton Johnin ikioma tunnuskappale, jonka meille tänään esittää oman tiesä kulkija, rohkea ja säkenöivä Vilma Kilponen. Arvoisa yleisö, täällä sekä kotona, Elton Johnin The Beat Is Back. Olkaa hyvä. Oh,
Go girls! Heijaa, mitä menoa. Nyt ei kyllä kellään jäänyt epäselväksi, että kuka määrää kaapin paikan tässä salissa. Kiitos Vilma ja koko bändi. Nyt siirrytäänkin aivan tunnelmasta toiseen. Seuraavan kappaleemme on meille antanut Pink Floyd, progressiivisen rockin suuri Aisan kannattaja. Yhtye aloitti alun perin psykedeellisenä rock-yhtyeenä Lontoossa jo vuonna 1964, mutta kehittyi siksi dramaattiseksi ja sinfoniseksi rockiyhtyeeksi, jollaisena me heidät tunnemme 70-luvun aikana. Albumit Dark Side of the Moon, Wish You Were Here, Animals sekä The Wall kaikki ilmestyivät tämän meidän juhlistamamme vuosikymmenen aikana ja ovatkin jokikinen päätynyt todellisten rockmusiikin ystävien levyhyllyihin jo ilmestymisestään lähtien. Pink Floydia on usein sanottu maailman parhaimmaksi rockyhtyeeksi, joten on itsestään selvää, että meidän piti heitä kunnioittaa tänä iltana konsertissamme. Albumi ja kappale Wish You Were Here ilmestyivät vuonna 1975 ja pureutuu teemassaan siihen, kun ihmiset kokevat oman elämänsä vieraiksi ja kaukaisiksi. Ja niihin kaikkiin keinoihin, joilla yritämme selvitä vierauden tunteesta. Vaikka vuodet ovat vierineetkin tämän laulun julkaisusta, voimme varmasti samaistua vielä tänäkin päivänä näihin syvällisiin pohdintoihin. Tänä iltana meidän tummien vesien tulkitsijana toimii sielukas solistimme Amelia Kistner, kappaleella Wish You Were Here. Tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil.
they get you to trade your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, coke off of a change. Did you exchange a walk-on part in the war for leading Rome in a cage? Da da da. Da da da. Da da da. Kiitos Amelie upeasta Pink Floyd-tulkinnasta. Täällä oli konserttisalissa tunnelma kuin jättikokoisella stadion keikalla. Seuraavan kappaleemme syntytarina on sen verran erikoinen ja polveileva kertomus, että siihen on syytä syventyä. Vuonna 1968 erästä brittiläistä laulaja, lauluntekijää pyydettiin kirjoittamaan englanninkieliset sanat Claude François'n ranskankieliseen ballaadiin Comme de Habitude. Tuo eräs laulaja, laulun tekijä, oli sattumoisin David Bowie, glamrockin arvoituksellinen sanansaattaja. Hänen näyttävät lavapersoonat Ziggy Stardust ja The Thin White Duke olivat niin pitkälle vietyjä alter-ekoja, että kokonaiset levyt ja kiertueet keskittyivät niiden ympärille. Kävi kuitenkin niin, että Bowien tekemät sanoitukset François'n kappaleeseen ei koskaan levytetty. Sen sijaan yhdysvaltalaisen lauluntekijän Paul Angan sanat levytettiin ja ikuistettiin Frank Sinatran toimesta. Kappaleesta My Way tuli mieletön menestys, jota pidetään yhtenä Frank Sinatran tärkeimpänä kappaleena. David Bowieta saattoi My Wayn maailmanlaajuinen menestys harmittaa, mutta hän ei jäänyt tuleen makaamaan. Bowie päätti,
tehdä oman satiirin käyttäen kääntämänsä kappaletta uuden laulunsa pohjana ja keskittyi kirjoittamaan eeppisimmän glam rock -ballaadin ikinä. Ja näin syntyi konsertimme seuraava kappale, joka ilmestyessään vuonna 1973 nousi heti brittiläisten musiikkilistojen kärkikolmekkoon 13 viikoksi. Ja on sittemmin todettu yhdeksi David Bowien parhaimmiksi kappaleiksi. Seuraavaksi lavalle astuu säkenöivä tähtisolistimme Minni Seppä. Seuranaan Linnunradan suurin orkesteri. Kappaleenaan David Bowien eeppinen mestariteos Life on Mars. It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go, but her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the sea with the clearest view, and she's hooked to the silver screen, but the film is a saddening bore, for she's living it 10 times or more. She can spit in the eyes of fools as they ask her to focus on sailors fighting in a dance hall. Up the wrong guy. Oh man, wondering if you'll
Näin laskeudumme aplodien myötä glamrockin kimaltelevalta taivalta takaisin maanpinnalle. Kiitos Minni ja orkesteri. Äskeisen jälkeen kaipammekin jo vähän maallisempaa menoa. Ja sitä meille tarjoaa hardrockin ja metallimusiikin pioneeriyhtye Deep Purple. Deep Purplen historia ulottuukin Lontooseen 60-luvun loppupuolelle, jolloin silloinen rumpali Chris Curtis päätti perustaa superyhtyeen Roundabout, eli vähän tuttavallisemmin suomeksi Liikenneympyrä. Superyhtyeen kokoamisen jälkeen yhtyeen jäsenet päättivät äänestää uudesta nimestä, jolloin yhtyeen kitaristi Ritchie Blackmore, ehdotus Deep Purple, voitti nimiäänestyksen. Nimiehdotus oli siitä sama, että syvänpurppurainen nimi oli Blackmoren isoäidin lempikappaleen nimen inspiroima. Vuosien saatossa Deep Purple jäsenistä on vaihtunut useaan otteeseen ja tekee musiikkia yhä tähän päivään asti. Seuraavaksi esittämämme kappale Burn ilmestyi vuonna 1974 samannimisellä albumilla ja olikin ensimmäinen levy, jonka kokoonpanossa oli mukana uusi laulaja David Coverdale, josta sittemmin tuli Whitesnaken solisti. Toivottakaahan me lavalle tervetulleeksi upea säkenöivä solistimme Kiia Matila.
Mahtavaa menoa. Antakahan vielä kerran aplodit bändille aivan hurjasta menosta. Nyt onkin hyvä hengähtää pieni hetki, kun lähestymme konserttimme viimeisiä kappaleita. Lavalla ollaan nähty toinen toistaan suurempia esityksiä kappaleista, joissa on ollut elämää suurempia tarinoita. Mutta välillä on hyvä keittää pannullinen teetä ja istahtaa hetkeksi alas teekupposen äärelle ja nauttia elämän perusasioista. Seuraavan kappaleemme myötä saammekin illan ensimmäisen comeback-artistin. Eli saamme nauttia jo toistamiseen Elton Johnin sävellyskynän tuotoksia. Tämä kappale vuodelta 1970 oli Elton Johnin ensimmäinen suurhittikappale. Ja on sittemmin kuultu vuosien varrella monien eri solistien esittämänä. Sekä Moulin Rouge että Rocketman musikaaleissa. Tämä kappale, toisin kuin aiempi räväkämpi esityksemme, tuo esille Eltonin pehmeämmän ja herkemmän puolen. Tänä iltana meille tulkitsemassa tätä klassikkokappaletta Your Songia on suurten tunteiden tulkitsijamme Aarni Mikkola. You can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down your words. How wonderful life. You're in the world. I sat on the roof and kicked off the mud. Well, few of the verses, well, they've got me quite cross. But the sun has been quite kind while I wrote this song. It's for people like you that keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do. I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really mean
the sweetest eyes that I've ever seen. And you can tell everybody that this is your song. You may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're in the world. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're in the Kiitos Aarni, Pihla ja Antoniina tästä kaunista tulkinnasta. Ja nyt, hyvä yleisö, on aika saattaa hieno konserttimme päätökseen. Haluamme kiittää teitä kaikkia, jotka olette seuranneet konserttiamme stream-lähetyksen kautta, että myös kaikkia teitä, jotka olette tänne saapuneet paikan päälle. Antakaan itsellenne oikein isot aplodit. Illan viimeiseksi kappaleeksi valikoitui Kiki Dean kappale vuodelta 1974, I got the music in me. Kappaleen nimi kuvaa hyvin meidän madislaisten arkea ja elämän filosofiaa. Musiikki täyttää mielemme ja sydämemme. Toivottavasti olette nauttineet konserttistamme, jota olemme työstäneet jo yhdessä viime syksystä alkaen. Kiitos kaikille teille, jotka mahdollistitte tämän konsertin, erityisen ääni- ja valoteknikomme, Erkki Haavisto, Juha Kari ja Harto Korpela. Sekä stream-lähetyksemme hoitaneet osa on media-alan opiskelijat ohjaajanaan Vera Lakovaara. Kiitos myös yhteistyökumppaneillemme Oulun konservatorion rytmimusiikkiosaston Tapio Maunuvaaralle sekä Livepaletti Oy:n Matti Niemelle. Annetaanpa heille kaikille vielä jätti-aplodit. Tämän myötä on aika toivottaa illan viimeinen säkenöivä solistimme tervetulleeksi. Eli astuhan lavelle, Marjut Kurttila, ja I've got the music in me. Ain't got no trouble in my life, no foolish dream to make me cry. I'm never frightened or worried, I know I'll always get by. I heat up, I cool down, I got gets in my way, I go round it. Won't let life get me down, gonna take
siellä esiintymässä oli rummuissa Joona Tikkaja ja Miro Riikonen. Bassossa Petra Kankainen ja Otto Juntunen. Kosketin soittimissa Pauli Niemelä ja Antoniina Matsi. Kitarassa Daniel Särkioja ja Jaro Vallirinne. Puhaltimissa meillä tänään oli baritonissa, huilussa ja saksofonissa Silja Laitinen. Tenorisaksofonissa Nea Välli. Ja alttosaksofonissa Huuko Tuovinen. Ja trumpetissa meillä oli Pakan Holden. Jousissa meillä viulussa oli Leeni Ryynänen. Viulussa myös oli Luz Encina. Alttoviulussa Petra Kankainen. Ja sellossa Pihla Eskelinen. Taustalaulajina meillä oli Alma Kukkonen, Minni Seppä, Pihla Eskelinen sekä Marjut Kurttila. Solisteinamme tänä iltana olivat Reetta Leskinen, Pihla Eskelinen, Alma Kukkonen, Vilma Kilponen, Amelia Kisner, Minni Seppä, Kiia Matila, Aarni Mikkola ja Marjut Kurttila. Ohjaajina, opettajina meillä oli Mikko Alanne ja Anette Sinclair. Esiintymismentorit meillä oli Anna-Mari Kess.